No sillä on kaadunut sillä on, että sua niin kun on just ammuttu silmään. Mä ajattelin kyllä, että Harris kaataa aika hiljaa State of Grace. No. Meen vaikka sillä on niinku... Mä kaadun tuohon sohvalle. Niin. Meen vaikka sillä on niinku, että... Kaadun tuohon sohvalle. Joo, kaadun tuohon sohvalle, että olkaa vanhempaa. Okei. Ilman jousia tässä. Noni. Noni. No niin, ja toi nauru. Älä nyt. Älä nauru. Sä nauroit. Sä nauroit. Niin sä nauroit, saatan. Ei hän nauraa. Itekin sanot vielä teille täällä. No niin, and? Vittu, kuuliks hän mitä ne vaati? Joo, vittu karkkipussia. Vittu, ajat, ette saa mitään! Mitä vittu me... Jos luovutatte ne kakarat, niin saatte herää! Kyllä pitäis tepsiä. Hyvin keksit. No vittu, en mä muutakaan keksi, saatana. Vittu, mä lautaa. Mikä täällä on tilanne? Kolme panttivankia. Kolme panttivankia. Kolme terroristia. Hei, hei äijä. Hei äi. No niin. Vaan kerran, että meillä on tilanne hallinnassa. Ota uus. Kippis ja kula. Pistää kasvusta. Sä oot kyllä tyhmä. Ja homo. No niin, äkkiä ne talteen sieltä johonkin. Mutta mihin? Sen 10 minuutin päästä kun lähdin lopettaa. Hei, tästä oli varmaan tosiaan apua, eikö niin? Että ei me vaan haluttiin nähdä suostuksella tekemään. Kyllä tää vähän epätaisi. Oho, sitä tulee kyllä tuolta reiästä. No pistä tuolta reiästä, reikä siihen. Tässä kohtaa käytetään todella vähän verta, musta tuntuu. No yhtään emme hukkaa. Se sitten tosiaan irri kuolee tähän kohtaan. No, siinä oli. No, kyllähän sinne vähän tuli. Mm. Ei sitä ole vielä siinä. Oi oi. Oi oi. Oi. Vittu mikä hyötysuhde. Meillä on yksi kuollut elokuvatähti. Niin on joo. Action. Missä leffossa se mukaan on ollut? No kuvaat tosta vaikka muuta. Tosta. No otetaan ne uudestaan. Kyllä te nyt kestätte yhden repliikin. Joo. Se oli siinä kasetilla, mikä sä sai. Noni. Äläkä biipitäs täällä aidetta. Missä leffassa se mukaan on ollut? No se oli siinä filmissä, minkä sä sait. Sä sanoit varmaan vähän liian nopeasti. On melkein räkäs. Noni. And? No. Siis sitten niin elokuva tähti. Toi tosiaan oli siinä... Noni. Mä en tosiaan, se ei johtunut musta. And action. Miten niin elokuva lähti? Noni, and. Älä nyt. Noni. Tajuatko sä mitä tää tarkoittaa? Tajuatko sä mitä tää tarkoittaa? Mitä tää tarkoittaa? Noni. Ei pidä. Se räkäsee sitä ruuun. Noni, and action. Noni, and action. Mitä? Onko sä varma, että olis paikka? En, mutta toi jotain parasta. Onko sä ollut kalassa täällä? Olin mä pari vuotta sitten matarilla. Tultiin tänne aina Isukin kanssa kalastelemaan. Sitä kyllä kalaa on ikinä saanut.
Mä tarvii käydä. No niin, and action. Mennä oot tästä, mä käyn kuusa. No ei, kun mä lähden Venäjälle nussiin huoria. Hei, mun on pakko nousta ylös, ei tää muuten tuu hyvin. Mä nousin ylös. No vittu, kun teidän piti mennä siihen, mä en pysty kuvaan teidän edessä. No niin. Okei, mutta tää no kamera niin voi vähän kastaa. Poljetti no niin aloilla vettä. No niin. Hei, mä kävelen sun tolle puolelle, niin puhun. Mä menen käymään kusella. Joo. Mennäänkö tässä? Joo, mutta varo, täällä on aika hämäräperäistä porukkaa liikkeellä. En ne saanut sitä homoraiskaajakin. Ei sitä vielä saatu. Otetaan nyt. Mitä se ei näe mua? Miksi sä voit kävellä tuolta hiakkaa? Niin. Äijä kävelee satana ihan vielä. Mä en näyttele hullua, on ihan normaali. Joo, joo. Tässä. No, ei tästä ole... Vittu mä et tapa. Noniin. Okei, mä sanon jotain muuta, mutta mä en voi sanoa tuota. And action. Sä kuolet, sika homo. Vittu, sä kuolet. Ei vittu, onko niin vaikea? No on! Se on aina helppoa sä. Noni, action. Vittu, sä kuolet, runkkari tänne. Sä et tänne. Jumala. No niin. Lähtikö keuhkot pihaan? No niin, action. Vittu mikä elukka. No niin. Äijät tulee oikein, kunnon krapulassa tulee vaan sisään. No niin, uutta. Uutta, jatkakaa nyt vaan siitä. On helppo lähteä näin. No niin. Tää saatana... No, ois pitää vähän eläytyäkin tohon. Niin, ois kaatu. Mennään uudestaan, mä vedän tän letkun pois ja lennät tonne noin. Mitähän toi teki sulle tuo saatana? Tää on aika hilti kommentti. Tää yleensä olis tullut. Tää on kuin paska CD. Tiedätkö sä muuten kuka tää äijä on? No. Tää on se vittu kansainvälinen te... Mitä sun piti saada? Kansainvälinen Kosovo-konsertti. Tsekataas mitä täällä on. Joo, mä katson tän puolen. No niin, voisit puhua paremmin, saatan. Joo, mä katsoin. Siinä mä... Väki ei lapsiporno. No miksi? Mä haluan näyttää tän porukoille. Raakaa lapsiporno. No niin, kyllä mä keksin jotain. Tässä ei oo varmaan paljon kirosanojakaan. Ei. No niin. Okei, okay, action. 20 vuotta on suunnilleen etitty tota jatkea, ainakin sen ilmoituksen mukaan. Joskus 7-6 oli löyttänyt jotain pimeitä videokasetteja, kun mä tutkin tätä... Ei silloin ollut video. Tää on varmaan muutama vuosi ollaan tätä etitty väkivaltapornon levittämistä. Väkivaltaisen lapsiporno. Mut muutama vuosi, ei mitään kahta. Se on myös sekaannutaan eläin. Se on monta vuotta. Väkivaltaisen eläinporno. Hakkaan päin seepaa. Ei tästä oikein tuu mitään. Väkivalta eläiseksi. Saksalainen vakoilija. Joo, noin mennään noin väkivaltaosastoon jätkät etsinyt monta vuotta tätä jostain väkivaltapornosta tai jostain. No saahan tunnet noin jutut vaan tarkemmin. Sillä että toi ei näy, että siinä lukee Iron Maiden. Joo, joo. Action! Noi on noin väkivaltaosastoon jätkät etsinyt tätä monta vuotta jostain pimeistä videokasetista tai jostain. Olisiko porno? Oi.
Sen oli pakko sanoa. No, niin. Sano nyt sitä väkivalta purnu. Niin. Väkivaltaisen lapsi porno. Joo. Katsotaan vähän internetistä. Ja porno vai? Ei kun katsotaan, kuka se äijä on. Mikä sen nimi oli? Pentti Peräukko. Niin, no, sano sen jätkän nimi. Kaapo Ruusunen. Mikä? Kaapo Ruusunen. Selvä. Jos meidän notaripoika sai sen. Elikkä, se on päässyt viikko sitten vankilasta, sillä on kaksi veljeä. Oltas, joo. Sillä on kaksi veljeä, kaksonen odottaa. Toinen homo. Ei tässä oikeastaan... Hei. Noni. Noni. Onks tää vaan otettu hiljaa? Kiitti. Niin. Okei. Noni. No mennään. No mennään sinne. Hei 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 hei, mennään vaan. Tämä on ihan vitu hyvä film. Pikkusen hyvä film. Äkä maksakaan paljon. Ei maksa kuin 20. No mä en tiedä missä se on. Se on Etelä-Hermannossa. Mennään. No niin, mennäks vaan. No. Hei, Vena. Oot sä nähnyt? Joo, tää on ihan vitu hyvä film. Pikkusen hyvä hei. Ei se maksa kuin 20. Mennään.